Tiesittekö, että Haminasta löytyy Euroopan korkein lipputanko? Tervetuloa Kotkan meripäiville. Täällä on vesisade. Ja me ollaan tällaisessa, mikä tää on? Kerrostalon parvekkeen alla. Tällaisessa sateensuojassa. Koska kukaan ei ole, kattokaa nyt noita tuolla. Kattokaa noita typeyksiä. Kukaan ei ymmärrä, että täällä on tällainen ilmanen sateensuoja tässä näin. Ja tuolta tulee joku paraati, I guess. Jos se joskus tulee sieltä. Kyllä se siellä, mä kuulen ne rumpujen äänet, kun tulee sieltä. Kyllä se, jotain tulee. Tää on nyt vaan siitä vähän hankalaa, että tässä ei oikein... Tässä on niin paljon ihmisiä, ettei tässä niinku näe mitään. Joo, olisi kyllä aika jees tuolla asua, niin tuolla ylhäällä niin pääsis heti vaan näkemään. Meni sit vaan vähän parvekkeelle chillailleen tonne noin ja kattelisit sieltä, että ai vitsi, tuolta se paranti tulee. Aika luksusta tällainen. Kelpais. Joo, siellä menee joku. Okei, on niillä auto sitten. Niillä on poliisiauto. No, mutta oli poliisi. Joo. Niin, että se tulee. Ai ne oikeesti kääntyy tänne. Oh, let's Joo. go, let's go. Meidän paikat on oikeesti nerokkaat. Let's go. Suomen lippu, käsi pystyy. Tiesitkö muuten, että Haminassa on Suomen korkein lippu? En tiesikö. Kaikki ehkä oppii. Missä on Koijo? Koijon porukka on siellä, se meidän opiskeluyhteisö. Nehän yritti rekrytoida meitä sinne. Mä pistin sinne koulun WhatsApp-ryhmään sen kutsun, että tulkaa kaikki ja kukaan ei tule. En mäkään mennyt. Mä istun täällä. Mun pitäisi olla tuolla nyt. Hiljaisuus on lähtiä. Lähti mussa. No. Missä mussa on? No. Ai, en mene toiseen suuntaan. Mitä? No. Ei, ne menee tonne. No, what the fuck? No, älkää menkö sinne. Mä näin. Voi toi Puolan lippu. Hetkinen. Puola. Let's go. Sieltä tulee lisää. Joo. Joo, nyt sen verran ihmisiä tiellä, että mä en näe yhtään mitään. Toi on se Five Nights at Wow. Ne on paljussa, by the way. Toi on fucking palju, missä noi on. Mitä? Tulee copyright strikeit videolle. Saakeli. No. Sä voit laittaa siihen, tietysti, Audio Jungle. YouTube copyright. Audio Jungle. Audio Jungle. Voi. Joo. Ehkä tää meidän sateensuojan, tiiäks sä, heikot puolet näkyy nyt siinä, että me ollaan jalkakäytävä tasolla. Se on enemmän YouTube-ommailla kuin meidän auto. En mä siltikään kyllä näe mitään. Kyllä mä näen tuot sinipäisiltä yhteen tulee. Sinipäisi? Wait, what the fuck? Ei, Gamer Squad. Hello. Miks näet on marssimassa? Me ollaan nauttimassa. Me nautitaan tästä. Tää ihmismassa on ihan käsittämätön. Täällä on porukkaa niinku katoilla. Mua kiinnostaa mennä tuon rakennuksen toiselle. Lähdetäänkö me kiertää sinne? Ei, eikä tästä mitään. Miksipä ei? Ne on vaan niinku blokannut ton koko jutskan tästä. Joo, ei sinne pääse tästä. Hei, valot päällä. Valot ei päälle. Valot päälle. Ei oo takavalojakaan päällä. Se on ihan valot on saanut. Sen teksturit ei oo vielä ladannut. Niin on sen teksturit. Kattokaa mikä fontti. Yes. Mario on vähän menettänyt paikan. Se on vähän Luigi. Tää Mario ja Luigi lapsi. Se on kyllä vähän Luigistettu. Mario with no brim. Kyllä.
Missä se oikeesti on? Mitä se on? Miks se näyttää tältä?